Katsasusin naman mot maritari sa set at tatin ang nakasabot. Tama tumilo o kiyok man na pisatang ang nyo Narekasuisu tsyurita suat stusaga syortunik ullumi katsasotitin ang mitama sa kumiusivo. Kiyok man na kalasin na pisatang ang nyo na it. Ingatlan raksin na yun nakapot. Sa batsbakon na kani uwani, kanarokin ullak alak tibok isigin na luarisi. Idin jatsitään ammut, kultoa kannammut, idäkeä kannammullu nääräkkäsyysu, ääniluun ja paka, nääräkkäsyysu tuttu nuoppo. Tunnu anniutsa kannammini, pekkinnissäni, idäkuttamidu selliutinnissä ei tunga vidassuutsikäi. Kuina. Ääniluun ja paka, tutuusin että nimi, otsuu pariptellimään niits, ullumikkut juurip, inätraivi, että tungaanut, siumuttunut jakutaraduku nääräkkäsyysuok. Tunnu annan minullu, että tsillugu ima idatsigut stusegasiutsinut nalun agummini allappo. Tunnu annissa mik ääriängän jannara uqimaasi makaak. Taama tohli pekkinnissaga idakuttakkadu selliutsinni alluit ääriängäppunga. Ääneluune paka ripstressannini pekkutsigadugu marsimi sabatsip agunnerini mahlunni suringi fiqarpo. Maannadu tässä tunnu anni alluni ääriängälluni. Nääräkkäsyysutut ivertsinna kanninnut, et siinä kannara kujasutsiiru suppara. Budetsikki kullu sudakatiisimasekka aamma kujafiiru suppakka. Minna rungitsumik sudisut sudakatiisimasekka tamahluin nää sakamanga pisumik kutseviiru suppakka paaka taama okappo. Idin jatstaan ammut kultsoa kannammut, idäkeä kannammut nääräkkäsyysu kaffik, ääniluoni paakarip nääräkkäsyysu fiisimäsää, mäännä ina kannammut ättävakatiin ammutlu nääräkkäsyysu Mikael Frederik Danielsin nimik, äkisyssää fiina kaalle sepput. Nun etsinni koronavirusimik nu täämik tunnillettisimäsu kangira. Tämä kerro tolli inuit ketsasuusin näänärinut skillidassuutäägä lattut ättätsiin annakas sepput sivitsonna kallutillu. Tämä nääräkkäsyysut ketsasuusin näänan muuttungaisuus ja kattunik, tusekäs sijoittunik ketsasotsit sinan minni, idäätsiut, ne naut rapput. Nän ottelimme omia suomut ilisimmätu säätää sumut uunga idäsok koronakannara nyt tunget sillugu. Koronamik tunnillä suutto kannara nyt ersiutsa katto rengitsok, nun että ne kossaa närätä okaatsikää. Vi är rätt overbeviste om, att det ikke vil komme flere tilfælde innan ottelik. Nän ottelimme koronamik tunnillätsit tukannissaa ilmäkengillyin nakpakput. Näk nun etsinni koronavirusimik tunnillut tukannara nyt ersiutsa rengitkädu ahtok, pisottet innersuussuttajat koronapidammelti tusahtuekkegut sydi etuutsinna kahtut, amme katsarisimannissa mut killidassuutsit sivitsonna kahtut, tusagas johtuni katsarsotsit sinammi pingalnartut assakrissaatsikinna kahpok. Aakissuusin annut, kumunnit, ällänit, pirataasuarnissa annut, inertsutarnik, tänne suli etuuppok. Inimi etätimorfiusumi inuit honnorjuusin näppätä FN näässä isosimakkosäänäri sydi etuuppok. Ahkissuusin on nyllu tungetillugu nädunarummi. Illu pidueni katsarisimannanni inuit honnorjuin näkkosäänärät sydä midu ahkissuusin onni tuuhonnoihaltrisiusin näänärät sydi etuuppok. Taakku idin jahfinnut, merkallu etuahfinnut etuutingitsut, jennuarip ulluisa inetraiviennut etuutsissesut, Kim Kilsin okakpok. Tessa kammemmik etäätsimik sivitsonna kallutik. Nelnaut uumap suli aina rangnaa. Tässä innersiisit näpä tolluit politikikut ismerfiin rannikuu. Tämänne isuma kappok kedällit nun äännit simassonnommi pissahtengonni ynnerit tamammik taamaatsiin anna kannarinik. Tessungadu nun äännit ällenit pekätäisukassin näängin näränik aamman nutaatut idengunna kalluni. Kiok mennä kedällinnäni pissahtengonni ynnerit ingatlen rassin näyn naaput. Taamadu äädäjängannak nun etsinni koronavirusimik tuniduuttokadingin nissäänik kudekkerinnin narusok. Nun etsinnidun näppäämik tuniduuttokanginnara ekkohtuusok nuennersuusollu nun etten näkossäänärätä okaatsikää. Men skulle der helt mod forventning komme nye tilfælde? Näppäämik tuniduuttokannissäänik ilmaisungikkeluakluta nytäämik tunillettsituressäppöt tunillässuinadarsaannissamut piarasmalluinnarpukut.
med at du er fine, at du er til sine rettene dine, som ikke opgjør, men ingen slender an i sæt, når du så sine retter, med at du er fine, i din hjertfile, når dine, som ikke ingen slender an i sæt, du sikkert sier at du ikke så til sine med i den ulo, og rett til sine rapper. Dessa, og når man så an i sæt, og gjør, men ingen slender an i sæt, når du ikke så i sæt, gætter så danner mot unge til, og når du når det, der siger vi sånne rammer, han ikke besinner jo nærbord. Timisatto suomut København i mit ullabtunga kangaslussuariatta mut irasoh inu mahludammat. Timisatto islän nimi keflevikki mut nätosuutangit sumik mittaria karppo. Irasoh liipikki liotto koonakangitsok timisatto tsekatsigit koin eri mut mäidimik ällekkäminni pääsisytisisytikäät. Nu nättämättunna kannarani ängädäsuttu pinnängit sumik ikidingäätsi annarani kingunne karppo. Avataan nimi, nun et sinut sikittu, ukiup affaanisi ullommi sionne, mut sen illi ullukit 3,7% ikideriapput. Ukiullus juuri jäänut sen illi ulluku idäsut 2666 ikideriannarani kingunakappo. Nun et sinni näet sosuakki saattaa fiupki sitsi säätäänsä tämän nähtäkutsipäät. Med kanit inu suttua kanillu nuannaan kallua tattok tiivudinuk uerimuts ammattu sääniakadu oppo. Sidaru pissutsikadu ammanersionni sakking uatsinna kattariakadu oppo. Tiivudi uerimuts ammanisakadu enut sunne damammi piarekakadu oppo. Inu illi damammik akussinnaengi säätessedu sida sieltoppo. Misikise sasjofiu sinnaa sullu teku sinnaa setsituts inu kengillet. Siivudinuk 2014 nimilli aqissuuna qattartoq ukioq manna allaanerulaartumik koronaviirus pissutsigarugu aqissuuna qattariaqalerpoq aggussip aallaqqaataani tusarnaartitsinerit pilersaarutaasimagaluartut unitsiinarneqartariaqarsimapput madaruaqqusat malilluit siivudimiisinnaasut sulisut ilanngulluit amerlanerpaamik 250 juusinnaapput Tämänä äningäisenik isertsitsisutäisyyssänyt melunnäät rannissaa tiivudinuumik aakissuisup idimägää. Tiivudinuuk ukiut tämänä jäässä sidämik nädätsuinallut tannara ukiok männä ällänerungida. Ämmäänosjonnissallu uudimut pisussakadua sepäätsiuppa mut kinguatsin kattaria kadoppo. Tässä on lukina laattappu kaljengettä ja jahtusia säämsuunnemi. Tämä kemik. Pifiskin ulkopäätä tohtu tässä Changua Facebookin kun niillä nautsiua, että se on nähty meitä kanssa ajakasiu. Esimerkiksi kun niillä nähtävän on millään niksi lakkut, että sen ohja tahtaa, mitä ei ole nähnyt. Se on se, että kun sinä on nyissä, että kun sinä on ja on nyt meillä amik, tämä on kyllä, että se on nähtävä tässä nyt siinä nähtävä ajakasiu. Tämä on sitä semmoinen ilmaa saavut, aika kun muut on nähtävä siinä vapuut. Kanaa meet upernevik tikillugu sikinnidaginnan ikkuni sikinnissaak. Tellimat kurillu akonnanni kiesselluni. Kitata sinnagani nuoyalluniru biffissab annarsaani siellissaak. Sumifid idani putsalluni. Sisimiut nullu akonnanni kujesimmik anursaringu tattumik suffarissaak. Tellimat kuringiruallu akonnanni kiesengatinnakalluni. Kujataan inuujassaak sumiifiit idäänni putsalluni. Ullulli ingallanagani sikinnirissangatsinna kappo. Kudit missääni kiesselluni.
tasiirami seqinniraaginnangikkuni seqinnissaa putsertarsinnaalluni арфиниллит аққанақмарлуллу ақорнанни киассангатиннеқарпоқ кисеруиттоққортоормиинни қулисимассаақ сиаллерлунилу аваннакангиссиммик натсиманингуутартумик анорсериссаақ марлук таллималлу ақорнанни киассаллуни тамаккууппут сапаатип акуннерани уанақанеруумик кингуллерми нутаарсиассаатигут сапаатип акуннера нааллуарисиук аюнгиниарасилу